Moikka vaan kaikille, mä oon Evakko Marsu ja tänään tulee My Day-video. Tänään on siis keskiviikko 7.8. ja tänään on ensimmäinen päivä mun lukiota. Joten tässä tulee mielenkiintoista. Mä heräsin joskus ensimmäistä kertaa 4. Ja mä oon vähän jännittänyt kyllä, että saa nähdä mitä tästä tulee tänään. Tosiaan kyllä on semmonen chillipäivä, että ei oo mitään silleen, käydään varmaan läpi asioita, mutta huomenna olisi periaatteessa semmonen oikea päivä. Tosiaan ihan ensimmäiseksi aamupalan tekoon, koska mulla on nälkä ja silleen se on vaan ihan loogisinta tehdä ensin. Mä syön leipää ja sitten varmaan nukuluseen. Tää on nyt vähän haastavaa, koska sillä mulla ei ole puhelimessa kuoria. Ja mulla pitää nyt kuvata tää puhelimella, koska ei oo käytössä kameraa. Niin joo. Mulla pitää itse asiassa olla vähän kyydyssä, koska toinen ajaa mun vedenkeitintä vasten. Joten pitäis varmaan seuraavaksi pukea. Mut siis mä oon yleensä mä olin herännyt vasta tähän aikaan, ainakin 9-luokan aikana. Sitten mä nousin sieltä joskus 8 aikaa, siis kun mun koulu alkoi 9. Tänäänkin mulla alkaa 9, mutta jotenkin mä oon nyt ollut niistä silleen, en stressaantunut, silleen jännittynyt ehkä enemmänkin, että mä en vaan ehdi, vaikka mä tiedän, että mä ehdin, koska silleen, mut mulla ei tällä hetkellä mihinkään kiirettä. Mutta tosiaan siinä on mun vaatteet, eli tällaiset vaaleat housut ja sitten tommonen toppi vaan, et ihan yksinkertaista. Kello alkaa silleen lähestyä 8. Ja no siis mulla olisi vielä tunti aikaa, et silleen mä äskenkin vaan hengailin tossa mun sängyllä. Pelasin jotain Heydaytä tai sellaisia tai Instagramia, koska mulla ei oikeesti silleen, no tällä hetkellä mulla ei oikein mitään muuta tekemistä, mutta siis no mähän en meikkaa paljon, mutta olen kyllä sitä mieltä, että ripsi on kiva laittaa, niin mä laitan ne nyttenkin. Tässä on mulla peili siinä eessä, tää nojaa just sitä peiliä vasten, mut sillähän tää on jotenkin sopiva, kun tässä peili alla on tämmönen teline, niin niihin pystyy pistää tavaroita, mutta siis mä käytän niin yleensä vaan tämmöstä geeliä. Tämmönen. Et sillä, että ne pysyy. Tätä pystyy siis käyttämään kulmiinkin, että sitäkin mä yleensä käytän niihin. Samalla kun mä teen näitä mun ripsiä, niin yleensä sitten päätän laittaa niihinkin vähän, mutta no mun hiukset on nyt kyllä vähän edessä. No mä en nyt löydy sitä mun tumminta, mut mulla on se on tosta mun käästä. Mut siis tässä on 4 vaihtoehtoa ja tässä on 4 vaihtoehtoa lisää. Mulla on siis, no tää yksi on huuliöljy, sitten mulla on huulipuna. Sitten mulla on 5 erilaista mä nyt unohdin sen sanan, huulikiiltoa. Ja sit mulla on, no tääkin on huulipuna, mutta ei oo silleen niin värinen.
Niin ehkä me mennään ehkä me mennään joko tällä tai sit me mennään tällä ihan vaalealla. No mä en nyt vielä tiedä, niin mulla pitää vähän miettiä. Mennään ehkä tällä tummemmalla. Sillä toisella ehkä no toikin kyllä näkyy, koska mä oon käyttänyt sitä, mä tiedän, mutta apua, nää mun hiukset nyt tarttuu joka paikkaan. Mun pitää varmaan ottaa toi mukaan, koska jos mä tarvii sitä. Tosiaan mä varmaan lähden pian. Kello on 8:30. Mä varmaan ajan. Niin ei mene niin paljon aikaa, mut silleen mun yksi kaveri odottaa mua siellä, jos se tulee enemmän. Niin. Hyvä. Odotan innolla. Olen erittäin iloinen, että pääsen nyt syömään. Siellä koulussa oikeastaan käytiin vaan niitä perusasioita läpi. Ja kaikkea mitä kannattaa tehdä ja silleen käytiin läpi vähän kursseja bla bla bla. Huomenna alkaa tosiaan se kunnon koulu. Siinä on mun ruoka. En mä tiedä, mulla on ollut jotenkin tänään ja eilen semmonen tosi raskas olo. Kun mä oon tullut taas tänne, että silleen jotenkin tää, että mä siivoon ja mä teen ite ruoan ja silleen tää on mun toinen ruoka, minkä mä oon silleen nyt tehnyt putkeen. Et en mä tiedä, tää on silleen vähän raskasta. Mä en tiedä johtuuko tää mun olo nyt siitä varsinaisesti, mutta jostakin tää nyt kuitenkin johtuu. Mä oon lähes pienelle happiyppyrälle ajelemaan. Mulla on avaimet, kippärä ja pieni reppu. Koska pieni happiyppyrä tekee aina hyvää ja mä tiedän, että mulla pitää vielä siivota tänään, niin ei oikein myöhemmin ehdi enää. Täällä on tosi nättiä, mutta täällä on kans samaan aikaan todella kuuma. Musta paita ei välttämättä ollut kyllä mikään paras idea tänne, mutta tänään vedettiin tutustumisleikkejä tai semmosia, no tavallaan semmosia tutustumisleikkejä, niin tuutorit eli ne, jotka keksii näille lukiolaisille sille vähän erityisempää tekemistä, niin no, ne oli keksinyt meidät letkajenkan. Ja no, se nyt meni vähän mitä meni. Itse olin ainakin siinä alussa, mä olin jotenkin tosi pihalla. Ja no, sit se lähti onnistumaan, mutta siitä oli kuvattu pätkä. Ja se pätkä, missä mulla meni tosi huonosti, niin se oli siellä etänä. Siis mullahan on se, että tosi sosiaalisena ihmisenä, niin mä olisin sillä halunnut tutustua näihin uusiin ihmisiin vähän paremmin. Niin kuin jo tänään, mutta sit mä vaan ajattelin, että mulla on silleen 3 vuotta aikaa tutustua niihin, että sillä ei kai tässä mikään kiire ole, jos mä niin kuin en ensimmäisenä päivänä niiden kanssa puhu mitään. Mulla pitäisi tosiaan editoida kans yksi video, joka on ollut niin kuin mun editoitavana jotain 3 kuukautta. Kun mun kone oli sellainen, että sitä ei voinut niin kuin käyttää. Niin ei ole tullut niinku aikaiseksi, koska en varmaan jaksanut alkaa siirtää sitä mihinkään. Koska mä olen todellakin ollut niin aktiivinen nyt kesän aikana. Mun viime videosta on 114 päivää. Se on aika pitkä aika. Mutta mä silleen koitan nyt ehkä taas alkaa vähän aktivoitumaan nyt, kun mulla on ehkä taas motivaatiota editoida. Ja okei, mä oon kuvannut jotain, mutta silleen editoida. Et mä en ollut ihan silleen, että mä en tehnyt mitään, mutta kun niin, editoiminen ei ole oikein nyt maistanut, niin onneksi se video on silleen melkein valmis. Niin silleen
Ei, pääsin säätämästä tämän videon kanssa. Olen ehkä vähän iloinen, että sain tämän päiväjärjestyksestä pois. Olen varma, että toi on silleen tarpeeksi vettä. Sitten mulla pitää laittaa sinne etikkaa ja fairia. Koska mä nyt alan siivoa näitä mun kaappeja. Et silleen mulla ei oikeesti niinku mitään tietoa, paljon tänne pitää laittaa mitäkin, mutta laitetaan vähän. Mulla on semmonen, että mä teen tällä jotain sekoituksia. Mä teen jotain noita sekoituksia. Jotakin taikaliemia. Laitetaan näitäkin silleen mun mielestä sopiva määrä, koska mulla ei rehellisesti mitään tietoa, paljonko näitä oikeasti pitää laittaa. Sitten me otetaan mun luuta tästä ja ei kuvaa. Silleen mä vedän niinku, tämän ainakin. Kaikki nää varmaan mitä mä niinku tuun käyttää. No, en kyllä tiedä noista yläkaapeista, mut silleen noi. Mut silleen voi sen pähkinäkin pestä, kun mä pesen varmaan nuo. Ja no, ehkä mä pesen noi yläkaapitkin, niin sille ainakin on puhdasta. Tuolla ulkona on jotenkin tosi kaunis vielä. Nyt kun on tullut ilta. Mut meikäläinen lähtee nyt nukkumaan. Hyvää yötä.